tänään täällä Helsingin keskustassa oli hallituksen koulutusleikkausten vastainen mielenosoitus. Tässä on lyhyt raportti paikan päältä. Saapuin paikan koulutusleikkausten vastaiseen mielenosoitukseen. Tulin lähinnä tänne katsomaan meininkiä ja oppimaan hieman näistä puheenvuoroista ja välittämään tapahtumat niille, jotka ei paikalle päässyt tänään. No kyllä nyt jokaisesta tuhannesta ihmisestä jotain ääntä lähtee. Pitäkää jo. Leikkaamalla opintotukea ja lisäämällä sen lainapainotteisuutta siirretään kouluttautumisen taloudellista riskiä opiskelijoille. Nämä päätökset edustaa näennäistä mahdollisuuksien tasa-arvoa, jossa ainoastaan rikkailla on mahdollisuus kouluttautua. Ja joka ikinen vuosi meille sanotaan, että viesti on vastaanotettu, mutta onko todellisuudessa? Epäilen. Mä toivon, että tämä päivä, tämä iltapäivä ja se kaikki työ, mitä ennen tätä on tehty, niin kuuluu niin Kultarantaan kuin eduskuntaan, kuin sitten sinne kuuluisaan avokonttoriin. Siellähän vielä tehdään päätöksiä, eikö vain? Järkeä, näyttäkää järkeä, koulutus on tärkeä. Näyttäkää järkeä, koulutus on tärkeä. Käyttäkää järkeä, koulutus on tärkeä. Kiitos tästä, me ollaan aivan helppo kohtua ja hirosta aiheesta. Se on se, että mä nyt teen lukioon ja mä haluaisin käydä lukioon silleen, että siellä olisi kunnollinen koulutus. Ja just munkin lukiossa mä voin opiskella, niin kuin opetusta on leikattu, mä voin opiskella Kiinaa, vaikka haluaisin, koska se on niin tulevaisuuden kieli. Ja mua harmittaa hitosti, että heikoimmilta, jotka ei voi edes niin vaikuttaa asioihin, viedään pois rahaa. Se on mun mielestä törkeä. Niin, no mitkäs nyt on fiilikset? Miltä tuntuu? Varmaan hyvä märki mulla. Mä en tiedä, mikä teistä. Tuntuu hyvältä, että sä oot sitä tehty ilman mitään väkivaltaa. Silleen, että paikalla on paljon ihmisiä. Silleen tuntuu, että viestiä me kannatettiin, että hyvä mieli on. Minkä ikäsi te ootte? Mä oon 19 täyttänyt 3 päivää sitten. 18 tästä päivästä lähtien. Okei. Mut luuletteko te, että teidän ikäluokassa niin jotenkin alkaa tapahtua sitä uutta aktivoitumista jotenkin, että lähdetään helpommin kadulla? Me ollaan eletty ja kasvattu sillä ajalla, ja kaikki on vakavasti jo menossa päin teksiä. Pari joitakin se todella liikuttaa, niin kuin esimerkiksi meitä, niin kyllä mä uskon, että se monta olisi oikein. Okei. Niin kuin me tosiaan siis kavereiden kanssa mietittiin, että ehkä osasyy voisi olla ihan vaan, niin kuin, että on Facebookia ja somea, että se on helppo järjestää ja helppo lähteä. Niin kuin, se on sellainen niin tekninen syy. Mutta sitten informaatiomahdollisuus kanssa, että ylipäänsä saadaan niin tietää kaikesta tavallisesta, mikä tapahtuu hirveän paljon nopeammin sekin. Niin. Suomihan on vapautettu ja siinä parikymmenen vuoden aikaa on tosi paljon tuskin hallitus mitenkään pahuuttaan koulutuksesta leikkaa. Kai niilläkin toimenpiteillä jotain syitä on oltava. Miten helposti varon ottamatta liian vahvoja mielipiteitä? Musta tuntuu, että mä en tiedä asioista tarpeeksi. Esimerkiksi mitä tulee tämmöisiin talouspoliittisiin asioihin. Esimerkiksi tietää niin paljon, että olisi jotain fiksua sanottavaa. Vasta täällä tulee. Mutta mihinkään apatiaan ei kuitenkaan pidä jämähtää. Ja kyseenalaistaminen on aina hyvä asia. Sen takia jakakaa tätä videota ja keskustelkaa ja kertokaa teidän aatteita aina vaikka tämän kommenttien osioon. Tämä on nyt purkissa tällä kertaa ja tällä kerralla ja tämän ensi videolla. Hei. Ai niin, semmonen juttu tosta jäi vielä mainitsematta, että tosta jäi tosi positiivinen maku suuhun. Lähiöstä linnaan mielenosoituksessa itsenäisyyspäivänä osa ihmisistä oli
negatiivisilla fiiliksillä siellä. Meininki oli enemmänkin hajottavaa. Sen sijaan tää oli enemmän rakentava mielisyys mun mielestä. Jatkokuvioita voi seurata hashtagilla oppinut Suomi ja koulutuspetos. Myös sain käteeni tämmösen flyerin, jossa mainostetaan 22. elokuuta olevaa mielenosoitusta koko hallituspolitiikkaa vastaan. Myös tämä tapahtuma löytyy Facebookista. Nähdään.